Hei, olen Liisa Jaakonsaari, Euroopan parlamentin jäsen. Olen sisämarkkinavaliokunnassa ja ulkoasiainvaliokunnassa sekä Euroopan parlamentin ja Venäjän Duuman yhteistyövaltuuskunnan varapuheenjohtaja. Valeuutiset ovat olleet otsikoissa siitä lähtien, kun Donald Trump valittiin Yhdysvaltain presidentiksi vuonna 2016. Valeuutisia, propagandaa, disinformaatiota ja puolitotuuksia on toki ollut aina, mutta sosiaalinen media on vauhdittanut disinformaation eli väärän ja tekaistun tiedon levittämistä. Nyt on käynyt ilmi, kuinka suuresta ilmiöstä onkaan kyse ja keskipisteenä on Facebook, tuo meidän kaikkien käyttämä väline. Facebook on myöntänyt, että Venäjään kytköksissä olevat poliittiset Facebook-päivitykset tavoittivat lähes puolet amerikkalaisista äänestäjistä, eli 126 miljoonaa ihmistä vuoden 2016 presidentinvaalien aikana. Kaikki postaukset eivät välttämättä tietenkään olleet valeuutisia, mutta niitä voidaan pitää vilpillisinä siksi, ettei somekäyttäjällä ollut selvää, kuka niiden takana oli. Facebook-skandaali sai uuden ulottuvuuden, kun Cambridge Analytican entinen työntekijä astui esiin maaliskuussa. Yritys oli saanut käsinsä 87 miljoonan Facebook-käyttäjän tiedot, joita he käyttivät ja käyttävät yksilöityä poliittista vaikuttamista varten. Tämän suuren kohun seurauksena toimitusjohtaja Mark Zuckerberg joutui Yhdysvaltain kongressin kuulusteltavaksi ja myös Euroopan parlamentti on vaatinut Zuckerbergia täysistuntoon kuultavaksi. Myös Euroopan komissio on ryhtynyt toimeen. Komissio perusti jo viime vuonna korkean tason asiantuntijaryhmän pohtimaan, miten valeuutisia voidaan käsitellä ja miten niihin voidaan puuttua. Asiantuntijaryhmä esittää ratkaisuiksi yhteisiä periaatteita ja pelisääntöjä sosiaalisen median alustoille sekä toimia avoimuuden lisäämiseksi. Muun muassa somealustojen ja algoritmien toimintaa voisi avata kertomalla käyttäjille, miten algoritmit suodattavat uutisia. Mutta suuri kysymys, ovatko valeuutiset lisääntyneet? Millaisia kokemuksia sinulla on disinformaatiosta ja valeuutisista? Onko Suomessa valtamedioita vai valemedioita? Voiko disinformaation levittämistä estää sääntelyä? Näistä asioista keskustellaan perjantaina 27. huhtikuuta Helsingissä järjestämässä seminaarissa. Siellä aiheena on valeuutiset. Tervetuloa keskustelemaan valeuutisista ja disinformaatiosta. Tämä video ei ole valeuutinen.